No niin, morjesta taas. Tälläkin videolla koneen tekeminen jatkuu taas, että katsotaan, mitä sitä on saatu aikaiseksi. Eli talven lähestyessä niin nyt on saatu kopista jo tuulen pitävä. Eli kaikki lasit on nyt kopissa paikallaan ja tuulilasin pyyhkiäkin on nyt tuohon laitettu. Niin se on nyt niin kuin vesi ja tuulen tiivis. Ja ei ole vielä lämpivä hytti, kun ei ole vielä kenno kytketty moottoriin asti, mutta ei se paljon vailla ole. Katsotaan, miten tuo lasien laitto onnistuu. Takalasi on laitettuna jo kokonaan ja putsattu. Ja ennen kuin ensin kokeilin tuonne, laitoin tuon tiivistä niin kuin tuohon lasin ympäri tuolla pöydällä ja mittasin, se oli ok. Ja totesin tässä laitteessa, että ei onnistu. Laitoin sen tiivistä sitten ensin tänne koppiin. Niin noin paljon oli lyhempi, kun laittoi tuohon koppi versus lassi, niin piti pieni pätkä tehdä tuonne. Eipä se mitään tuossa haittaa. Hartiat jumittaa ja ei jaksa enää tehdä. Tuon laitoin tänne ja nyt on tuulilasi. Tuulilasi niin kuin paikallaan ja tiivisteet on niin kuin paikallaan, mutta ei ole vielä tätä lukkotiivistettä ei ole vielä niin kuin muuta kuin puoliksi tavallaan täällä. Tosiaan kävi hartioihin niin paljon, kun joutui ihan kunnolla painamaan tuota. Onneksi tässä on niin kuin näinkin hyvä tämä seisontapaikka tähän tuulilasille, että siinä on monta näitä vaakarautoja ja mahtuu niin kuin olemaan, koska eihän tätä, niin kuin, jos tämä olisi tämmöinen iso kone ja jos sä tuolla korkealla ja huonossa asennossa, niin olisi kyllä aika haastava. Mulla on tämmönen, mitä onkohan tää joku jarru, jousen vetokoukku tällä saa aika hyvin tuolta ja toinen mikä, niin tää on tuon otsalampun tämmönen klipsi, niin tällä kanssa sitten. En tiedä minkälainen se on se virallinen, siihen on joku varma, että se voit suurin piirtein vettää sen tuosta ympäri samalla, mutta nyt joutuu vähän tälle enemmän työtä näkemään. No ovet laitan sitten tuossa pöydällä, että otan oven irti ja vien tuonne vaakatassa, että saa siinä työskennellä. Voisi kuvitella, että se on vähän helpompi siinä kuin tälleen pystyssä. Sumutepullolla laitoin ihan vaan tuulilasin pesunestettä, niin sitä on käyttänyt niin kuin liukasti tuossa. Ilman sitä niin ei mitään toimi. Mutta nyt en malta olla laittamatta, kun jo tuulilasi sen verran, niin pyyhkiä sulka, niin testattahan tuo pyyhkiä nyt ihan kunnolla ja pissapoika. Me tuon pissapojan tuohon
Rissapojan säiliön tein tuohon ja moottorin laitoin. Mietin vähän aikaa, että mihin me sen säiliön niin kuin saan ja minkälainen sitä olisi, että olisi sellainen tila jossakin tuolla alkoi olla ahasta, niin tuli sitten mieleen, että uusio käytet tähän tämmöistä juomapulloa, muovinen juomapullo, ja sille tulostin tuommoisen seinätelinen, niin tämä toimii todella hyvin. Pumppuja löysin 2 kappaletta tuolta omasta varastosta, niin testasin ne molemmat, kun ne näytti, että toinen on se rataspumppu ja toinen vähän erinäköinen, niin että se varmasti jaksaa tuosta niin kuin korkin läpi imme, niin tämä toinen imi tosi hyvin. Niin laitoin sen nyt sitten tänne. Ja tosiaan tuo rele on nyt laitettu tuonne, tuo tihkurele. Sillekin tein tämmöisen oman pienen muovista tämmöisen pohjan. Siinä on samassa sitten tuo pitkien vaihtorele ja sitten vilkkurele ja yksi ylimääräinen, jos tarvii tuommoisen perusrellen. Ja niille tein tämmöisen pohjan, laitoin sen tuonne. Ja nyt tosiaan toimii tuo tihku ja pissapoika tuosta viiksestä normaalisti. Ostin tähän ihan mututuntumalla 50 senttisen, tai vähän mittasin, mutta silleen, niin kuin, että katsotaan miten se tämä tänne istuu. Onpa somitusta täällä kaikku heti eri tavalla. Tähän vähän nestettä. Aika hyvin. Pikkusen ottaa tuolla kiinni. Olisi saanut pikkusen olla eri asennossa tuo, niin kuin vielä tännempänä. Mutta toimii. Ja tässä on tihkuasento. Sekin toimii. Ja tosiaan tuo... Aika jees. Ratti pitää kääntää, että rystyset kiinni lasin reunan, niin pikkusen kääntää rattia taakse. Eli tämmönen on tää tuulilasin tiiviste. Siinä on 3 mm toisella puolella ja 5 mm toisella puolella. Eli niin kuin 5 mm lasille tehty. Sitten tuossa on se lukkotiivisteelle tuo ylälaite. Se pitää olla tämä lasi semmoinen niin kuin 8 mm pienempi puoleltaan, mitä tuo aukko. Ja tämä on nyt minulla piirretty tuon aukon mukaan aika tarkkaan. Me joudun nyt piirtämään tähän sen 8 mm pienemmän viivan ja leikkaamaan sitten sitä myöten tämän pois. Niin sitten me saan sillä pahvilla piirretty siihen pleksiin sen leikattavan uran. Ne on aika monimuotoiset nämä sivulasit, mutta onneksi näin nyt on tätä pleksi, niin näitä voi vähän niin kuin vielä pienennellä, jos se tuntuu, että se ei mennä. Tuo tuulilasi vähän jännitti, kun se oli sitä lasia, niin sille ei olisi hirveästi itse pystynyt mitään tekemään, jos se olisi ollut liian iso. Siitä me toimitin niille lasiliikkeelle tuon tämän pahvin. Ja sitten ne teki siitä sen 8 mm pienemmän. Myös nämä polukarbonaattilevyt tuolta kumipörssistä. Joensuun kumipörssistä, ja siellä ne leikkasi minulle niin kuin semmoset sopivat palat isosta levystä, niillä on hyvät sirkkelit, niin ne leikkasi levyt siellä niin kuin valmiiksi minulle semmoisiin järkevän mittoihin, että ei tarvinnut, että mahtui niin kuin auttoa sisälle ja ei tullut niin kuin liikaa hukkaa. Ja kumipörssistä ostin myös nuo tiivisteet. Tuo on kyllä ihan hyvän tuntunen tiiviste, että se aika hyvin tosiaan tuo lukko tiiviste sitten niin kuin selvästi tiukentaa liitosta. Ja vielä en ole niin käsipeli pystyy kotonakin asentamaan, että ei ole niin mahdoton tehtävä. Siihen se oma työkalu sen varmasti auttaisi, mutta kyllä sen niin
aikaa, jos onni saapi tuolle. Tuolle tuota kotikonstenkin, jos on vähän kahtelille, mitä löytyy työkaluja hyllystä, niin sopivan muotoisia rautojen. Jos tarvii joku muu näitä polukarbonaattilevyjä ja tiivisteitä, niin tuossa on linkki sinne Kumipörssin sivulle. Se on ollut käydä katsomassa. Tai sitten käy ihan Joensuussa liikkeessä kyselemässä, että minkälaista löytyy. Niillä on aika paljon hyllyssä noita erilaisia tiivisteitä ja letkuja muutenkin. Ja sieltä me on käynyt nuo muovipleksitkin, mitkä on sitten laserilla polttanut niin kuin tuohon mittarin taustalta sun muuta. Siellä on ihan kaikenlaista hyödyllistä tavaraa kyllä. Ja tuolla kuviosahalla nämä on ihan hyvä leikata, kunhan laittaa tuon niin kuin harvahamppaisen niin kuin puuterän. Ja itse ainakin veijin tuossa aika pienilläkin kierroksilla. Se on tiheä hamppainen ja liian nopeasti yrittää, niin se kuumuu sitten aika paljon, niin se enemmänkin sullaa kuin leikkaantuu. Niin tuolla niin kuin rouheita lastu kun ottaa, niin aika hyvin lähtee. 5 millistä on tosiaan nuo polukarbonaattilevyt, niin se tuntuu ainakin tuossa takaikkunassa toimivan. Katsotaan, että ne on vähän isommat, niin miltä se tässä tuntuu. Ja tuulilasi on sitten 6 millinen laminoitu turvalasi. 6 millinenkin meni vielä tuohon tiivistessä. Ja jos itselle miettii polukarbonaatti, niin kannattaa tosiaan muistaa, että se tuohon tuulilasihomma, niin jos on vinkkari, niin se ilmeisesti niin kuin naarmuttu siitä, niin siihen pitäisi olla sitten se karkkaistu. Karkkaistuva se oli aika arvokas, niin päädyi sitten tuohon laminoittun turvalassiin. Se tuli kimmellukselta. Just sen viimeisen lasin koppi asennettu sivuoveen. Nyt on lämmin koppi. Muuten aika hyvin onnistu tuo mutka on näissä molemmissa, niin se ei ihan meinaa taittua. Tuo on vähän niin kuin turhan jyrkkä. Jyrkkä ja sitten tämä mutka molemmissa, niin tämä ei pysy tuolla. Se jotenkin tuo sisämutka jotenkin niin alhaalla, niin kuin tuolla syvällä, niin se kääntää jotenkin tuon tuolle hassusti, niin se on molemmin puoli samalla. Niin. En tiedä, onko tuosta olisiko pitänyt pikkusen pitempänä yrittää, että onko tämä niin kuin liian pienellä kulmalla tähän, mulla on aluksi mennyt, niin se ei sitten. Katsotaan, se sinne. Nyt ihan mielenkiinnolla ekan kerran pistän konnen käyntiin tuolla, kun lasit kopissa, että minkälainen rymykoppi se on. Toisaalta se voisi olla vähän hiljaisempi niin kuin tuon moottorin äänen kannalta, mutta toisaalta se saattaa olla myös sellainen kaikukoppa, että rymissä kahta kauheammin. Mutta siellä ei ole vielä yhtä niin kuin kangasta laitettu tuonne koppiin, että se varmasti jonkun verran vaimentaa ääniä, mutta testat tähän. Täällä on sellainen vähän kaikusampi nyt. Jymähtää oikein. Joo, kyllä kaikki. Aika sen matala tuo. Matalat äänet korostuu enemmän vielä tällä. Ennen ollut niinku tätä tyyliä. Tämmönen äänimaailma täällä nyt tällä hetkellä tosiaan on. Vähän tämmönen kaikunen on, kun ei ole vielä mitään tekstiiliä täällä laitettu. Ja aika bassovoittoinen. Joo, ei se mikään älytön homma tuo lasinlaitto on, vaikka sormet olikin vähän kippenä pari päivää tuon homman jälkeen.
Piti ihan välillä niin kuin lopettaa päivä sen takia, kun väsyy sormen päästä voimat. Se on tuo aika käypäinen kuitenkin tuli noista laseista, vaikka se 8 mm tuonne jättikin joka puolelle. Kyllä se nyt kun tuolla ajaa, niin on semmoinen suojasampi olo tuolla, kun siinä on, ei niin kuin tuuli käy ja jotenkin niin kuin aistii kuitenkin, kun tulee noita valo tavallaan peilaa aina lasista, niin sitä niin kuin aina hahmottaa, että siinä on niin kuin joku fyysinen este. Niin se vähän jotenkin on semmoinen, en tiedä onko turvallisempi olo, mutta semmoinen kumminkin, että niin kuin tuntuu, että olet jonkun sisällä. Valot on tosiaan nyt sivuvalotkin paikallaan. Nuo on vähän tommoset spottimalliset, mutta katsotaan nyt, jos niillä pärjäs ala, kun ei tosiaan ollut kovaa hintaiset. Facebookin marketplaceista nekin löyty. En ole vielä käkkänyt näitä valoja testaamassa tulla ihan niin kuin ulkohommissa, vaikka se nyt alkaa jo 8 jälkeen olla kyllä aika pimmeä, että ei tarvitsisi niin kuin hirmu myöhäänkään odotella, mutta ei ole nyt vielä tullut, eikä se tässä kohta lähiaikoina tule testattu. Tässä on nyt konetta tullut käytetty nyt tuossa laitoin talon ympäri ja autokatoksen nuo betonilaatat, niin reilu 10 000 kiloa näitä laattoja on nyt tuossa kantanut ja laittanut ja vähän aina maa-ainesta kauhalla tuonut siihen kanssa ja semmoista, niin iso apu on ollut kyllä koneesta siinä hommassa. Kerkesi senkin tehdä nyt ennen kuin kelit huononnut tosiaan. Nythän on ollutkin tosi lämmin syksy, ihan outo. Mutta sieltä se talvi tulla ja kohta on kylmä ja räntä ja kaikkea, niin eipähän tule koppiin enää vesisatteet. Pitää seuraavaksi kokeilla tuo lämpärin kenno tuonne saahan, niin sitten saapi lämpökin hytti. Ja nyt on tullut nuo valot, eli tämmöiset niin kuin moottoripyörän valot, tuplavalot, IP:stä tilasin, niin ei ole mikään kummanen tuo ajovalo ja pitkät, että semmoinen hyvin neliömallinen on se valokuvio, eli siellä on yksi iso ledi vaan pohjalla tuolla, mutta tämä on ihan hauskan näköinen tämä parkki. Ja valaa se varmaan lähelle enemmän kuin tuo ajovalot muuten. Ja sitten tilasin tämmöiset, olikohan nyt niin kuin muun muassa linja-auttoon tarkoitetut sivuvilkut. Oli vähän sirompiakin, mutta ne oli monessa vaan 5-wattinen poltin, niin tämä nyt on vähän niin kuin sivu kautta etuvilkku samalla, niin tässä on 21 wattin. Nämä olisi tarkoitus varmaan tuohon rauttaan, niin kun laitan kiinni tämän vilikun ja tämän umpionkin niin kuin toisen puolen jotenkin näin. Ja tähän vaan sitten semmoinen niin kuin suojarauta, jossa sitten saa siitä kiinni tämän umpion toisen puolen. Nuo valot tuossa laittelin ja sen kennon ja tehdä tuo konepelti tuohon keskiossaan. Meillä on pelti siihen jo hommattu. Hommattu ja nyt on tuossa työkallua vähän tehnyt, että sais kantattu sen konepellin tuohon niin kuin oikein sen muotto. Niin ensin taas työkalu tehdään ennen kuin pääsee siihen. Siitä varmaan tulee semmoinen hyvin lyhyt video siitä kanttikonnesta, että minkälaiseen itse päädyin tuossa. Joo, ja pakko sanoa tuohon siihen Aura-videoon tuli hyvin kommentti. Kiitos kaikille kommentoijille ja aika paljonhan siellä mielipiteitä oli, jotka erosi toisista, että osa oli sitä mieltä, että riittäisi tämä Aisan oma kellunta ja osa oli taas sitä mieltä, että siihen Auran oma kellunta, että ei toimittaa Aisojen kellunta. Tämä nyt vielä vähän mietti. Huomenna käyn hakemassa vähän rautta siihen. Itse ne siipien raudat on pokattuna ja semmoinenkin tuli. Kaveri ehdotti, että laittaisi kellonnan tähän kääntösylinteriin. Että siinä olisi niin kuin aurassa olisi tietysti se kallistelu, mutta sitten tuo kellunta, niin se olisi tuolla kääntösylinterillä. Niin sekin olisi yksi ihan mielenkiintoinen testata. Kun osassa aurassahan on nimenomaan, että se on saranoitu se kellunta, että se niin kuin pääsee elämään.
Mutta en ole vielä päättänyt ihan, että mihin suuntaan menen tässä. Sinällään tässä olisi ihan hauska tehdä nyt tämmöinen, kun oli näinkin paljon näitä erilaisia mielipiteitä, niin tehdä semmoinen vähän niin kuin vertailu, että säilyttää tämä hydraulinen vakaaja tässä niin kuin se onkin. Tehdä auran oma vakaus, mutta lukittava. Ja sitten voisi niin kuin testata sitä, että niin kuin millä tavalla se käyttäytyy, kun siinä aurassa on se pieni kellunta. Ja sitten välillä lukita se ja ajaa vaan tällä niin kuin puomiston kellunnalla, että huomaako siinä niin kuin eroja. Ja saa sen tähänkin laitettu semmoisen, niitä oli näköjään näitä kelluntaventtiileitä, niin mitkä tulee vaan periaatteessa letkujen väliin, niin saisi niin kuin tähänkin oman kellunnan vielä. Mutta katsotaan, sitä nyt ei välttämättä ihan heti ole tulossa. Mutta se vähän niin kuin, kun itse mietin silloin, että tekisi tähän ne aurastuet tälle aisalle. Täällä on nämä hyvät rauvat rungossa, niin olisi tosi helppo tehdä semmoiset pultattavat aisatuet, minkä varrella saisi aisat laskee auratessa. Ja silloin se auran oma kellunta hoitaisi sen liikkeen siellä, niin se ne ei rasittaisi tätä kuormaa ja aisastu se auraaminen. Ja ketjuthan tähän ehdottomasti pitää hommata, mutta on semmoinen tämä koko, että ei ihan joka paikasta löydäkkä. Niin ne on vielä etsinnän alla. Ja jos ei löydy, niin sitten pitää jostain muokata tai rakentaa. Toinen, mikä tässä kun aisat on tälleen ala-asennossa, niin tähän ei jää kuin sormen mentävä reikä tänne väliin, niin ei tähän kovin paksuja ketjuja mahuttaa. Pitää spacerit laittaa eturenkkassi, että ne toimii. On kaikenlaisia pikkujuttuja tässä aina ratkottavana samalla. Mutta joo, koppi on nyt tuulenpitävä ja tästä on hyvä jatkaa talven odottamista. Ei kun ensi kertaa. Moro!